Tämä on hieno video. Tämä on videoiden parasta antia. Mutta nyt, kuulkaas kansalaiset, viikon kohokohta. Viikon kohokohta. Nurkassa siis. Täällähän juodaan viinaa. Vittu, täällä alkaa... Jos laittais ton verran. Noin, ja sit laitetaan vaikka kasille toi tosta. Tää on varmaan näitä levyjä. Tästä vaikuttaisi, että tässä olisi termostaatti. Sitten me otetaan täältä. Otetaan katsotaan, jos me saatais kameran jalusta tähän. Me saatais vielä kohtuu suoraan se tuossa. Noin. No se nyt on kohtuu suorassa. Ranskan perunoita. Noin. Nyt niitä siinä on. Lämpeneekö tämä täällä? Kyllä se lämpenee. Sitten mä löysin tuolta, olin menossa jo vittu roskikseeni riisiä, jämä jäänyt, makarylliä, heitetään tää tänne. Tää on ensimmäinen testi. Ensimmäinen tosiaan testi tällainen. Sitten tosta riisiä. Sitten me tarvitaan tota me ei varmaan enää tarvitakaan. Joku hämmenin olisi ihan kiva olla olemassa. Siihen tuli nyt sitten semmonen... Ei ole lusikkaa. Mikähän meidän lusikkaa hävin? Onko se tuolla? Lusik! Siinä on muuten nämä aromit mukana. Ihan hyvä. Antaa makua elämään. Mitäs sitten? Suolaa. Suola pitää ihmisen elimistön kunnossa. Sitä pitää olla silleen, että se maistuu siellä. Tähän tuli soppapiste. Hyvääköhän tää nyt sitten on. Hyvä on. Kyllä nyt odotellaan, että tää tosta... Mulla ei ole mitään kokemuksia tässä levyssä, että mikä on semmonen hyvä. Onhan täällä tämä täysiäkin vaihtoehto. 12. Sitten tästä voi kurkistella tälleen niin kuin itseään. Tällä kertaa siellä ei näy munasiltaa oleva viherraho, vaan näkyy vaan tällainen. Tosiaan nyt siinä sitten soppa valmistuu. Nyt pystyy tekemään keittämällä myös täällä nurkassa, kun tätä on suunniteltu, tätä asiaa. Tätä on suunniteltu nyt 2 vuotta tätä hellaa tänne.
Ja nyt se puhtaus on puoli ruokaa, niin sanotaan. Siksi mä pyyhin tästä nyt tän helvetti. Ei oikein tahon lähteä, on pinttynyt tää meidän puhtaus tähän. Mä oisin imuroinutkin tossa yksi päivä, kun ois ollut imuri kunnossa, mutta ei toi näköjään toimi. Se ei vedä toi mun imuri. Kun ei oo sitä pölynimuria. Nyt pitäisi löytää joku roskiskylmistä, mistä löytyisi se pölynimuri. Niin Viheraho pääsi imuroimaan. Kuuluu ihana suhina. Ai. Kympillä on toi tossa. Hiero taas nyt tätä puhtaaksi. Tälleenköhän se Loviisakin hieroo. Kotona päivät pitkät. Ihme hierojia kyllä, saatana. Vai mitä vittu meinaatte? Hierokaa. Helvetti, hierokaa. Tosta vois antaa Rontille vähän herkkua. Nämä ovat hyviä ja ravitsevia. Raikas ja ravitseva. Tässähän se jo ottaa valmiin. Eiköhän se nyt sitten ottaa valmiin, Rontti? Nami. Kelpaisko? Kyllä kelpas. Sinne meni. Olisiko toi ollut joku siankorva tai joku sellainen? Nyt mä taidan ottaa Matsin flipperiä. Nyt siellä näkyy se velkeen alaston Viheraho. Nyt me päästään tekemään ruokaa. Saatasko me tänne peli saatiin? Nyt alkoi pelaaminen. Otetaan muuten viikonlopulle tosta patterit. Niitä nyt menee. Kyllä, kiitos kaloista.